Morjesta moi kaikille, se on Mikke täältä Veneilyminkki YouTube-kanavalta, terve. Tässä videossa me pureudutaan semmoiseen aiheeseen kuin sivutuulilähtö laiturista. Ja tässä tarkoitetaan nimenomaan semmoista tilannetta, että tämä tuuli painaa koko ajan tätä venettä enemmän ja enemmän tonne laituriin. Ja katsotaan ihan semmoinen tosi helppo ja yksinkertainen tapa, missä ei tarvi itseensä eikä kalustoa ollenkaan hajottaa ja siitä pääsee turvallisesti joka kerta lähtemään. Aika monesti näkee semmoisia tilanteita, että täällä on miehistöä täällä laiturilla ja yritetään sitten jollain työntää tätä veneen keulaa täältä ulos, mutta tässä tuppaa sitten käymään niin, että se kova tuuli vaan painaa sen takaisin tonne laituriin ja vaikka sitä kuinka työntää ulos ja yritetään lähteä, niin se yleensä päätyy tämän tyyppiseen tilanteeseen. Mutta eipä hätiä mitiä. Tämähän on ihan tosi helppo tapa, miten me päästään turvallisesti irti laiturista. Ja ihan ensimmäisenä, mitä kannattaa tehdä, niin kannattaa tänne keulan luokse, piirrän tuolla punaisella, niin tähän kannattaa, jos on semmoinen isompi pallofendari, tai sitten useampi sitten tavallisia fendereitä, eli näitä laitasuojia, lepuuttajia, niin siihen oman veneeseen tänne keulaan, niin pakataan tänne keulaan niin ylimääräisiä fendereitä valmiiksi. Eli se on oikeastaan se ykkösasia. Eli aloitetaan siitä, että laitetaan ne fenderit valmiiksi sinne keulaan. Fenderit valmiiksi. Ja sitten numero 2, niin käytetään niin sanottua springiköyttä. Ja mitä se tarkoittaa se springiköysi? Niin käytännössä se tarkoittaa, että me laitetaan täältä veneen keulasta niin yksi köysi sitten tänne kutakuinkin veneen keskilinjalle, mutta tonne laituriin. Eli se köysi tulee niin kuin tämän näköisesti täältä veneen keulasta sitten tänne veneen keskivaiheelle tänne laituriin kiinni. Ja tässä on tosi tärkeää, että me laitetaan tämä köysi niin sanotusti tämmöisenä niin kuin lenkkinä. Eli että me voidaan se sitten sieltä veneestä, niin me voidaan tämä köysi kelata pois. Eli me ei haluta, että me joudutaan, että se ei saa olla kiinni täällä laiturissa, vaan nimenomaan, että se springiköysi menee tälleen lenkinomaisesti. Eli meidän pitää saada se köysi otettua veneestä pois, niin sen takia se on tärkeää, että se on kiinnitetty tälleen lenkkinä. Eli ykkösenä aloitettiin siitä, että laitetaan nuo fenderit tonne keulaan, ja sitten numero 2 on, että laitetaan tämä springiköysi tästä keulan ja tonne keulan puoleen väliin valmiiksi. Ja sitten päästään siihen mielenkiintoiseen vaiheeseen, eli me käännetään käytännössä sitten veneen peräisin niin vinoon. Ja nimenomaan tähän asentoon sitten, että toi peräsimen kärki osoittaa tonne laiturille päin. Ja tämän 3. kohdan jälkeen, eli kun me ollaan laitettu se peräsin, niin sitten 4. kohtana meillä onkin, niin annetaan kaasua eteenpäin. Eli lähdetään ajaa sillä veneellä eteenpäin. Ja nyt mitä siinä sitten käy, niin tämä veneen vasemmanpuoleinen keula, niin se nojaa laituria vasten, ja tämä meidän springiköysi, mikä tuossa on, niin se kiristyy, mutta samanaikaisesti, kun me painetaan kaasulla eteenpäin, ja nuo fenderit suojaa meidän keulaa tuolla, niin tämä veneen perä lähtee ihan itsestään kääntymään. Ja tämä on niin kuin älyttömän helppo tapa siihen. Me saadaan tämä veneen perä kääntymään niin kuin ihan automaattisesti tänne. Ja sitten kun me ollaan saatu se niin kuin riittävälle kohdalle, että meillä on turvallinen poistuminen siitä laiturista, niin sen jälkeen tässä oikeastaan niin mitä on niin kuin jäljellä, niin sitten me lähdetään vaan numero 5, niin lähdetään peruuttaa. Ja tässä samalla kun me lähdetään peruuttaa, niin sen jälkeen sitten se numero 6. Eli sitten pitää irrottaa se meidän springiköysi.
näin ikään. Ja tässä oli nyt nimenomaan hirveän tärkeää sitten, että tämä meidän springiköysi, mikä me laitettiin siellä, että se on lenkillä siihen malliin, että me saadaan se sitten tuolta veneestä irti, että kenenkään ei tarvitse pomppia tuonne laiturille. Eli että se tekee tämmöisen lenkin sitten siinä. Ja siinä vaan oikeastaan niin keulassa oleva gasti sitten niin reippaasti ottaa sen köyden pois ja täällä on samaan aikaan sitten niin on toi peräsin laitettu suoraan, kun lähdetään sieltä sitten peruuttamaan ja siitä me sitten päästäänkin jo peruuttaa tuonne tuuleen ja kun meillä on se perä siellä tuulessa, niin tässä asennossahan niin venettä onkin jo sitten oikeastaan niin tosi helppo hallita. Me ollaan päästy jo tähän ja sitten oikeastaan vaan niin taas käännetään sieltä peräsimestä haluttuun suuntaan, mihin halutaan mennä. Ja tästä meidän onkin sitten älyttömän helppo lähteä jatkaa matkaa ja kenenkään sormet ja varpaat ei ollut vaarassa siellä laiturilla ja päästiin turvallisesti ja helposti lähteä. Hyvä. Ihan tosi paljon kiitoksia. Eli tällä videolla me katsottiin tämmöinen tosi helppo sivutuulilähtö, miten päästään turvallisesti ja helposti irti laiturista. Ja lisää videoita tulossa. Muista ottaa kanavan seurantaa ja iso kiitos ja ensi kertaa. Moro moi!